Tervetuloa metsätyön osastolle tutustumaan norjalaisiin Tryg-ketjuihin. Tryg valmistaa kitkaketjuja autoihin, traktoreihin ja muihin työkoneisiin sekä trukkeihin. He ovat valmistaneet ketjuja jo 1930-luvulta saakka. Olemme myyneet kitkaketjuja eri merkkeinä 35 vuoden ajan, mutta viimeisen 4 vuoden ajan meillä on ollut norjalaiset Trygin ketjut. Tässä meillä on eniten myyty pyöreän ketjun malli, jota käytetään Suomessa erityisesti puutavara-autoissa. Eli 8 millin kantikkaasta ketjuaineesta valmistettu, molemmin puolin piikitetty Z-ketju. Ketjussa on vaakalenkeissä kaatumattomat U-piikit ja järeät piikit takaa maksimaalisin pidon vaikeimmissakin olosuhteissa. Mallistossa löytyy myös muita paripyöräketjuja. Perinteinen malli, joka on Norjassa erittäin suosittu. Näitä on myyty Suomeen nyt enenevissä määrin. Tällainen malli on suosittu, koska tämä on kevyt, eli olosuhteet, joissa ei vaadita maksimaalista pitoa. Tällainen kevyempi ketju tulee otettua helpommin käyttöön. Se on nopea laittaa päälle ja toimii olosuhteissa, jossa ei vaadita maksimaalista pitoa. Mallistosta löytyy myös ketjut ykköspyörille. Tässä on ketju, joka on tehty 5 millin kantikkaista aineesta, niin sanottu kevyt ketju. Scantrack. Ketjussa on vaakalenkissä hokki, joka edesauttaa ohjattavuutta sekä antaa pitoa myös eteenpäin mennessä. Sieltä löytyy myös perinteiset Z-ketjut pyöreällä nastalla. Kyseistä ketjua saa myös neliönastalla. On nopeasti asennettavia tikapuuketjuja neliönastalla. Tällainen ketjumalli on nopea laittaa päälle. Ei tarvitse kiinnittää muuta kuin sivuketjut. Kantikkaissa ketjuissa löytyy myös vielä niin sanottua perinteistä mallia. Eli ulkopuolella on Z-kuvio ja sisäpuolella tikapuukuvio. Tämä on hieman kevyempi malli tuplat Z-ketjusta. Ulkopuolella on kuitenkin piikitys, joka takaa hyvän pidon ja etenemiskyvyn. Metsätyön laajasta ketjumallistosta löytyy myös järeät metsäkoneketjut. Ulos Force Pro Grip-mallisto. Ulos Force metsäkoneketjut ovat alallaan tunnettuja laatutuotteita. Kaikki piikkiketjumme on varustettu kaatumattomilla U-piikeillä. Metsätyön laajasta mallistosta löytyy ketjut niin trukkeihin, traktoreihin, autoihin sekä muihin keveimpiin työkoneisiin.